Oho, jaha, täällä olisikin aamumunakas valmiina. Eli tommosen mukavan kävelyreissun jälkeen niin on ottaa tämmönen AP Kasarin talvimunakas. Ja siinä on sitten toinen innovaationi, AP Kasarin talvipasta. Vähän jäykempää, mutta niin hyvän makuista. Ja suhteellisen helppoa tehdä, ei muuta kuin keität pastan ja syöt ulkona. No niin, ja päivää vaan kaikille. Se on miinus 32 lämmintä ja itse asiassa kylmäähän se on. Mutta oikein mukava tämmönen pakkaskelin hetki, jolloin on mukava käydä täällä vähän patikoimassa. Nauttimassa keskitalven, sydäntalven äänistä, joita ovat pääasiassa kengistä tulevat narinat. Mutta joo, eihän tämä nyt ole vielä poika homma eikä mikään käydä vähän ulkoilemassa, eikä varsinkaan syy jäädä sisälle sohvan nurkkaan. On hienoa, mutta tosiaan niin nämä on tämmöisiä mukavia hetkiä ihan ottaa omia ajatuksia ja miettiä, mitä sitä on tullut tehtyä ja mitä kaikkea sitä tulisi tehtyä taas tänä vuonna. Mutta joo, on vuosi 2024 ja kolmas päivä täällä Lapissa ja koko Suomessa aika mukavat pakkaskelit. Mutta minä tämmöisenä ulkoilma ihmisenä toisaalta en, niin tykkään myös haastaa vähän itseäni. Toivottavasti ei tässä nyt ole vielä mitään haastamista. Mutta kyllä siis, toki täytyy tämmöistä, jos puhutaan vähän kylmästä, niin se, että ihan tämmöinen pitää vakavasti ottaa. Luontoa ei koskaan kannata aliarvioida. Ja kerros pukeutuminen on ihan A ja O. Ja sitten jos ollaan autolla liikkeellä, niin otetaan sekin huomioon, että siinä se auto pysähtyy ja sitä yleensä se akku on ensimmäinen, joka sitä ei tajuta, että se akku ei pakkasella paljon lataa. Se ei ota latausta vastaan. Ja jos ne on tuommoisia lyhyitä pyrähdyksiä kaupungissa, niin se on aika äkkiä se akku tyhjä. Ja sitten kun auto sammuu, niin siinä on aika nopeasti myös kylmä, että ei kannata mennä teepaita sillaan sinne autoon. Täällä on sesonkin kuumimmillaan Lapissa, Rovaniemellä. Ja täällä on paljon ulkomaan eläjiä, siis tuolta lämpimistä maista, jotka ensimmäistä kertaa autolla ajaa pakkasissa, niin on aika karuja kohtaloitakin tuossa kuullut, että on jääty jumiin ja siellä ei montaa minuuttia tarvi odottaa kylmässä autossa, niin kohmelo tulee ja teepaita päällä. Mutta nämä asiat kun ottaa huomioon, niin silloin voi nauttia tämmöisestäkin ilmasta. Tuolla on vähän pakkassumu. Kello on nyt puoli päivä ja no, aurinko on noussut. Miten tuo nyt ottaa? Aurinko on noussut tai itse asiassa jo laskemassa. Mutta päivä, joka päivä kuulkaas, niin vaan pitenee. Että kevättä kohti ollaan menossa ja kesä. Tossa on tommonen mukava torni, jossa voi ottaa vaikka kahvit tuolla huipulla.
näkee kauas. Mennään se ylös. Vau! Wow. Siellä on tuota Ounasvaara, mutta ei näy. Tuossa on joki menee ja onkohan se sitten, että se joesta tulee tuommoista pakkashöyryä. Joku meteorologi voisi kertoa tarkemmin. Tuolla on Rovaniemen keskusta. Ei kuulu muuta kuin pientä autojen jyrinää. On kyllä hienoa kerrassaan. Kahvi maistuu hyvälle, ei siinä. Varsinkin vielä hyvässä seurassa, eli yksin ja teidän kanssa siellä. Tää vetää kyllä hiljaiseksi tämmösen niin sanotusti paikallisenkin. Niin kuin sanoin, niin kyllähän se pakkaskeli on semmonen, että se kannattaa ottaa vakavasti ja miettiä. Miettiä sitten niin kuin lähtö ja jos tulee jotakin, että on puhelin tai joku sitten, niin voi soittaa. Täällä nyt aika paljon näitä patikointireittejä menee, että nämä on suht turvallisia. Turvallisia ainakin tietää missä on, jos ei lähde sitten ihan tuonne umpimetsään, mutta tällä lailla vähän voi olla. On siinä kuule kaas puussa painoa, kun tykkylumi on tuossa, niin se on tommosessa isossa kuusessakin, niin se on satoja tuhansia kiloja lisää painoa. Tuolla pitäisi olla aurinko suoraan edessä, savusumun keskellä. Siellä on. Kohta tulee se sininen hetki, kuuluisa sininen hetki. Tuosta jo alkaa pikkuhiljaa tulemaan. Ai että. Ahai, kattos, meinas pipaari unohtua, kun sitä kertaa nyt oli saatavissa. Vähän nyt joulupipaari pitää jo syödä. On tässä jotain taianomaista, kyllä siis. Se täytyy myöntää ihan paikallisellekin, että vetää hiljaiseksi. Pitää osata nauttia näistä pienistäkin hetkistä. Mulla on ainakin ollut aina tapana näin vanhemmuuttaan siis. Olen enemmän tykästynyt vielä enemmän tämmöiseen metsässä samoiluun ja tietenkin tuo käveleminen ja tommoset ihan päiväreissut, siis ei tarvi olla yötäkään, niin ne on todella rentouttavia ja antaa voimaan nuttavia, että siitä kaupungin humusta niin ja työn arjen tuota niin raadannasta, niin tämmönen ihan vaikka parin tunninkin setti käydä täällä, niin kuulkaas, tekee ihmeellistä. Toki mullakin tuo ruoan laittaminen sitten keskittyy enemmän kesään. Kesään niin kuin ulkona ja syksyyn ja kevääseen, mutta varsinkin tuo niin kuin, miten se on loppukevät, ei kun lopputalvi. Se maaliskuu täällä, siis täällä päin Suomea, mä oon huhtikuu, niin on semmoista aikaa, että silloin on ihan jo tuolla päivällä plussan puolella, mutta silti meillä on täys talvikeli ja yöt sitten pakkasella, niin se on ihan kivaa aikaa tehdä ulkona ja kaikenlaista. Ja tietenkin ruoanlaitto, niin kai se kuivaliha, lasketaanko se ruoan laittamiseksi. Siinähän on semmonen muutaman viikon passiivinen ruoanlaitto hetki ulkona. Siitäkin tehnyt videot. Kattokaas taas kuukaus. Voi vitsi ja vetelät. Oh hieno. Kerta kaikkiaan. Ei täällä lunta nyt sitten kuitenkaan, niin kuin, ei tätä niin kuin
valtaisasti ole, mutta on sitä silti. Nice. Jaha, mikäs siinä? Jollakin jääni joku varmaan tontulla, joulupukin tontulla. Annetaas olla. Siinä on kans tykkylunta parhaimmillaan. Täällä on. Kyllä se siitä vaan ihmeellisesti kuulkaas, niin kesä kun tulee, niin kasvuun taas lähtee. Jaha, mutta minäpäs lähden tästä tuonne alas takaisin. Lähden täällä viihtyy. Viihtyyhän täällä. Toivottavasti tekin ja ei mitään. Laittakaa kommenttia, onko teillä, ootteko pakkas ulkoiluihmisiä vai mitä? Mitä harrastatte mieluummin tämmöisellä kelillä? Kiitos kun olitte mukana. Puhelinkin näköjään säilytti suurin piirtein hengissä itsensä, mutta hyvä akku näissä nykyisissä. Ei tää tilttaa ainakaan nää puhelimet, nää Samsungit, mutta jees. No niin, ei muuta kuin ensi kertaa ja laittahan kanava tilaukseen, jos ei se vielä ole. Ylös loos ja lenkille!